on tosiaankin 19. päivä toukokuuta vuonna 2015. Kello on nyt 16.30 ja sää on erittäin aurinkoinen. Nyt mun tarkoituksena on kävellä tonne kaukana näkyvälle mäen päälle. Sen nimi on tosiaankin Kulo Kukkula ja se on tässä Vantaan ja Tuusulan rajalla täällä Kulomäentien varrella tuolla. Se on kyllä erittäin hyvä paikka tuolle radioamatööriharrastukselle, koska se on ensinnäkin se on 100 metriä maanpinnan yläpuolella. Käytännössä hyvin paljon myös puiden yläpuolella. Eli sitä pääsee tavaraa tuota ja mä avaan tästä perälukkua auki. Tavaraa täällä on akkua, tiukkaa, on työkalupakkia, on antennia, on tossa mun tää riki täällä. Näin poispäin. Näitä pitäisi ruveta pikkuhiljaa roudaamaan tuonne ylös. Tässä menee varmaan puolesta tunnista tuntia ennen kuin mä saan ton aseman tuolla pystyyn. Tässä on pari kolme kertaa käymään täällä alla. Tuossa on toi portti, mikä on nyt auki, mutta mä en uskalla siitä mennä, koska se saattaa mennä milloin tahansa kiinni. Joo. No niin, mutta ei kai tässä muuta. Mä palaan asiaan heti, kun mä oon tuolla mäen nyppylän päällä ja saanut vehkeet kuntoon ja koneet päälle ja näin poispäin. No niin, moi moi!